Laji, legendaarinen lämärin kovuus, pari kerrallaan, pari voittaneelle piste. Ja katsotaan, minkälaisia erikoispalkintoja annetaan sitten sille, joka vetää vielä kovimman lämärin. Kato, se heti naurattaa, hymyilyttää tuolla, kun meni jätket johtaa. Ja meillä on vähän tälleen, tiedätkö, mutta pitää tolleenkin vähän mennä tänne sen. Nyt on äijän laji. Tää on mun laji. Nyt vedetään. En osaa lämätä. Et osaa lämätä? En. Manille ei vissi osunut kertakaan maalin tuossa tarkkuuskisossa kapteenille. Ei voi laskea sen varaa hirveästi. Onko äijillä luottoa peksi? Aina. Aina pystyy laittamaan. Kyllä. En mä vitti mitään muuta sanoa, kun se seisoo tuossa. Mites Putkolan jengistä? Rassa on aika kova. Tai vanha mestari. Ei Arska, ei sillä enää liikeradat. Vanhalla mestarilla sillä ei riitä. Äijällähän meni vähän huuruun tuossa tarkkuusammunnassa, niin sehän meni jo vähän lämärin puolelle. Nyt siinä meni huuruun. Joo, ei se, se ihan lähtenyt. No mutta tässä lähtee. Parempi oli. Peksi jos tulee, niin sitten sit pitäis voittaa. Mä en pärjäis kyllä sille. Sähän ammutti viimeksi ylänurkkaan. No, niin. Se oli 68. Homma menee niin, että kun Team J-Man hoiti ensimmäisen lajin, niin se tietää sitä, että Team Putkola asettaa ensimmäisen laukojan viivalle ja tähän matchaa sitten J-Manin joukkue. Täältä tulee Valtteri Filppula. Valtteri Filppula aloittaa. Kuka lähtee? Teukka hoitaa. Mä hoidan. Ai hoidan. Mä oon kertomielinen. 76 ensimmäinen yritys. Alle. 137! Okay. Noniin. Team J-Man vastaa. Teuvo Teräväinen lähtee haastamaan tuon Filppulan. 137. Menikö se tahalleen lähemmäs 3 metriä? Aiemmin pisteet meni Strautin täältä. Kyllä. 142! Ja 145 vielä vähän paremmat, joten Team J-Man itse. Niin vaikeeta on. Lonka niin kova tosi peulle. Toinen pari. Jaha. Ari Wallin, vanha mestari. Hirveä vauhti. Kuka täältä lähtee? Katsotaan vielä. Pari. 133. Juho, laitat tahallaan meille kiekot tänne puoleen kenttään ja sitten Teukka veti tosta punaisen välistä. Täällä pelataan jo aika kovaa peliä tällä hetkellä, hei. Menee ihan, ihan kusetus. En tiedä, pitääkö puuttua kohta. Lähet sä haastaa. Mä voin haastaa tänne. Niin, kato heti. Kato, niin. 147. Kumpi se on, ykkönen vai seiska? Seiska. Seimeri, hoida sä. Onko tässä vähän ilmoilla sitä, että Manninen kusettaa? No ihan täysin kusettaa. Ota vedä siitä, mistä Valle veti. Tässä on koko ajan tällaista pientä peliä pelata. No on, on. Joo, joo. Jäi, peliä, nyt vetää tosissa, nyt vetää tosissa. 129! Aika tuuhun. Sai kohoa kuitenkin. No, pistä vähän lähemmäksi. Tässä koko ajan tuon lämärikisan aikana, niin pientä peliä tuon viivan suhteen. En tiedä, tuomari puuttuu kohta. Paljon sulla oli? Paljon oli? 141. 141. Tää pitää, pitää ottaa nyt. Ei se voi vetää 104. Kyllä! 146! Oho! Karmiva. Päivän kovin tällä hetkellä. Mitä? Ja sitten Sebastian Aho. Hyvä Sepe, vedän vittu niin läheltä kuin pystyy.
142! Se on hyvä. Ota sama kiekko, oli hyvä kiekko. Pystykö laittamaan paremmin? Pystyn. Sataviiskymmentä! Se on päivä kovin tällä hetkellä. Ei se mitään. Ja Team J-Man haastamaan Jonas Donskoi. Onko luotto Rahen kiekon? On. Ei ole. Hyvä. 140. Hyvä Jone. Mä olin jopa yllättynyt. Kyllä saadaan vielä tuo kakkonen, niin pikkasen alemmas. Kato, to... Vielä lähemmäs. Ei. On taas ihan tossa. Sata 22. Tärkeä. Hyvä Sepe. Eli sä meni Putkola tiimille pisti. Ei oo mukaan hävitä tänne. Ota joukkueeseesi luottopelaaja, joka on aina paikalla, kun häntä tarvitaan. Meiltä ensimmäinen 400 euron laina kuluitta ja täysin ilman korkoa 30 päivän maksuajalla. Lue lisää osoitteessa vivus.fi. Kuka menee? Vähdä Rasse sit siihen. Voin kertoa nyt sit tarkemmin. Vedä hyvä. Palle laita hyvälle paikalle. Niin paljon. Vedä. Hyvä. Ja seuraavaksi Rasmus Ristolainen. Tulee kova. 105-5! Mä ajattelinkin, että mies on pettynyt, jos ei tätä kisaa voita. Sata 5-7! Salmisaaren Phil Housley. Se on muuten enesty pitää tuonne Summer Campin historian komillemme. Aloitti nivuus. Ja näin vastaa Alexander Barkov. Sassa rannaa kovempaa. Sassa joudut lämmään, ei rannetta, ei ranteella. Sassalla sen verran vartta. Ikävä kyllä niin, että ollaan Ristolla kiinni. Kyllä mä luulen, että Sassan tarvii muuta kuin suorittaa ihan normaalisti. Niin... 104-5! Aika hyvä! Sata 3-8. Eli siitäkin meni Putkolalle piste. Se on näin, että tällä laji muuten ratkaisee sitten maalivahdit. Taas jäi mokeistakin. Pelaajan mailalla. Painat sä omalla vai? No tietenkin, katsotaan mitä, mihin se pystyy. Jos mulla on itsellä tunnus kunnossa, niin mä voin vetää sitä omalla maalla. Tuukka Rask! Ei itse antaa Tuukalle mitään neuvoja. Ei tarvi antaa Tuukalle, se on aika. Mutta nyt tästä menet mäkeen. Sata 2-6! Tosi hyvä Tuukka. Mitä mieltä eka 2-6? Aika hyvä. Erittäin hyvä. Varsin noin molarin pehkille, vähän haittaa varmasti. 119. 120. Tosi hyvä. Hyvä tuke. Pelottavaa. Peku voi olla hyvä. Peksillä on ihan hirveä. Se saa kato vipu varsin. Se on kyllä pitemmin ainakin tuolla. Sassa on pitkä. Sassalla on pitkä maailma. Tulee parempi tulos kuin mulla. Ja Pekka Rinne. 7-8. Ja seuraava menee parempaa. Tuukka pisti aika kovan tuohon. 126 näillä kamoilla. Niin. Jos olisi ollut ilman kamoja, niin varmaan joku 105-6 olisi tullut. Niin, no kyllä mä veikkaan, että ei ole siellä kärkikastia. Kyllä, mennyt. Kyllä. Mitäs Peksi? No katsotaan, jos saa kohomaan ne. Hei, mitä? 104! Hei, jumalauta! Kyseenä laitetaan. 141! Hei, nyt tarkistukseen toi! Mistä ollaan globaalla siellä? Oliko se vielä jäissä? Mitä vittua? Miten Peksi hoitanut kaksi? Se ensimmäinen veto Peksillä näytti siltä, että tämä on kyllä ihan ylikävely Tuukan osalta tää laji, mut Pekka, sieltä se vaan paino. Ja se vittu, on se hieno. 141 Veskan kamoilla. Voi olla jopa niin kaikki aikojen kovin maali vähän. Vetäämme lämään. Olisi mielenkiintoista tietää. Jotenkin niin tuli sellainen kiukku tiekki sitä ekaa kyristä. Joo. Että ei jumala auta. Tuukka oli kuitenkin ampunut jo ihan hyvin siinä. Ja sitten jotenkin kokosin itteni ja laitoin tehkö kaiken mitä on taas kesällä tehnyt. Ja laitoin tuohon yhteen suoritukseen ja ajattelin, että tämä on niin kuin last shot. Ja sitten mentiin. Kyllä siinä näkee, että kaveri on ajoittanut kuntopiikin niin kuin aika hyvin.
Läväriskaban pisteet 3-2 Team J-Manille. Siirtyvät 2-0 johtoon tässä vaiheessa, mutta Team Putkolasta Rasmus Ristolainen 157 kilometriä tunnissa. Päivän kovin lämäri. Siitä myöskin yksi piste, eli tilanne tällä hetkellä J-Manille 2-1 kokonaistilanteessa. Ja seuraavalla kerralla meillä on sitten vuorossa rankkarit. Nyt pitäisi jätkät ruveta sit vähän tsemppaa, hei. Hetkinen! Jää pika, hei! Aiotko lainarissa ja sinne syyttää jäätä, hei. Mulla on sulle salainen ase. Oi, oi, oi! Niin Putkola sai tosta yhden säälipisteen. Mistä? Tuosta, että Rasse veti kovimman. Jos ei muuta pisteitä saa, niin tästä säälipisteen. Aina on ollut sellainen wannabe-kenttä pelaa, tykännyt aina pelata kentällä. No, mutta ihan hyvin ihan toi on mennyt maalissakin.